Okei. Näytä ensin näy. Me tähän seisomaan. Tukasta saa ottaa kiinni. Ihan kunnon tuksu. Sitten nostat tämän vasemman koiven. Sitten ponnistat ja jalka yli. Seuruan kansantasavallan puolesta julistan vallankumouksen alkaneeksi. Yes. Apua! Sitten paina vähän jalkoilla, niin se veleet. Missä sulla on se kuva? Ei kamera jättäkö. Mihin sä laittat? Ollaan kun ollaan please paikallaan. Please. Ehkä mä luotan enempi Harley Davidsoniin. Seuruan kansantasavallassa on naisille hevoset ja miehille Harley Davidsonit.